Tarina jatkuu tänään Kuopiossa. Kalpan Jukurit Rantakoneen tarjoamilla alkulämmöllä vieraana Niko Laakkonen, Jukurin hyökkääjä. Laku, millä fiiliksillä Kuopio? Aina hyvillä mielillä. Vaikuttaako hyvään mieleen se, että tänäkin iltana panosta riittää? No kyllä, ja mitä pitemmälle kevääseen tässä mennään, niin pelit sen kun paranee ja panokset kovenee, niin on kyllä mukava. Kalpalla Jukureet tällä kaudella sanotaan näin, että suotuisa vastustaja. Millaista peliä odotat tänään? Kova vauhtinen peli. Kuopiossa taas iso kaukalo ja Kalpa hyvin luisteleva joukkue. Niin tänään pitää luistella paljon ja pitää pystyä niin myös luomaan hyökkäyspeliä aikaiseksi. Kiekko hallitessa niin hallitaan myös tänään peliä. Valmentaja Juuso Haal ei tykkää tuosta sarjataulukosta hirveästi puhua julkisesti, mutta mitä ajatuksia pelailla herää pudotuspelitaistelusta? No tiukkahan se on ja ihan tälle niinku on kyllä niin hieno nähdä, että ollaan ensimmäisellä kaudella mukana taistelussa ja lähellä se on, että se on ihan omissa käsissä.